Terve. Terve, missähän lii kuski? Tämmöisellä vanhalla vielä kynttäät. Ajahan tuonne päin, ettei katoa. Oiva on mua. On oiva, on. Ei tässä on mitään. Mennään kaksi potkulakki tämä näkyy. Ja kun tämmöiset ojat on, niin onhan täällä vettä ojilussa. Ei ole lähtöä. Ei ole lähtöä noissa oudissa ojassa, ei oo. Täällä on... Nyt mä kiveen. Kiviä on tuolla niitä. Tuolla pitää jo varovasti. Piilokiviä on tuolla. Tänne ei oo isoja välttiä ottaa tän. Hajo ottaa vielä. Tässä näitä on ollut kiviä, kun näkyy. Nää pitäis nostella ylös. Siinä on kansa ollut. Siinä on kansa kiviä ollut tuossa. Joo, tämä on pelto tietyt. Tieltä muistaakseni. Tässä on ollut mehtä ennen. Kehnomide on tässä huono viitotu. Huono on tullut viito tähän, kun viviä on niin paljon. Tässä oli mehtä aikunnan. Tässä reunassa. Itse tehtiin. Me oli rahamiehenä tässä oli vielä. Ei rahamiehenä, mutta sahamiehenä olin tässä. Ojastin, että tää pääsyy tuosta. Tämä pelto jatkuu tuonne, tuonne asti meni. On kivi, on. Kuski ei noju, ei. Kuski ei noju, sanon äsken.
Tähän tullaa heinäsiemen. Joutuu välillä uvistamaan näitä. EU ja järvää EU, jotta ei saa jätti oman noijaan peltoja kulma. Mitä pitää aina ojittua pitää laittaa heinäsiemenä. Ei saa jättää peltoja luonnontilaan. Joo. Meillähän syömään tuossa. Joo, kyllä tässä on takapotku perjevää ihan hyvin. Joo, tää on tuttu semmoista paikkaa, missä löylantikki oli töissä. Tämmöiset ojat katot tuli tähän, kun löylantti kaivaa. Tuonnepä huono lähtö on meille. Tuonnepä huono lähtö on näkynyt sitä ojasta jo. Tässä se lantti kaivo. Tän tien tähän teki. Ei tää tie upo tänne. Valtava on tuo oja tuossa. Onkohan sieniä tuo? Kiviohirvi tässä oli. Myrskympär rupes. Sä lupas viilleri ja kurjoo kelle. Kato, tää on kuin sieniä tuossa. Tästä se oli mehtäkone ajoi talvella. Tuonne tuli se aukko. Hirmukollinen kuuluu tuolla. Tässä on ollut paksu oksonkin. Polttopuun laittaa tuosta. Kato, tää onko sieni edessä metässä. Männessä. Ei näkyy yhtä sieni. Ei ne näkyy kylmänä vissiin, ne tulo kollokka ennen sieniä. Tullu kuivaa, mä luun nyt vähän. Täällä mikään lämmin kyllä oo. Ei oo. Mulla on jo hirveen rivittänyt yläkki, rivitti vielä. Ei ollut. Ei ollut syöntä siihen, niin ei. No yhtä. Turhaa sitä mennä sitten. No niin, täällä ollaan nyt. Tultiin tuossa pellon reunaan.
mikähän tuon puu särkinyt tuolle. Olisiko siinä joskus aita ollut? Joku on kolahtanut siihen. Tuolle tullut puu hajoua. Ei saa kunnon tukkia. Tässä oli aita ainakin. Tähän on pois nuo. Sepä lähtee kasvamaan. Ei kasvakaan. No niin, tässä ollaan tuossa. Voi vitti, tuossa hourut meni ihan takiaissi. Ei minua ne pistää. Takiaispallo. Semmonen elokuva on. Rakkuun pistää, kunhan ne piikki tarttuu kiinni tuohon. Mistä ne mennään? No niin. Tuolla jään kulun entäs sen tahtomassa mikä sinne. Täällä oli kello. On 11. Enemmän onkaan vuotamoreita. Tuolla se Eeran pötkötellö siellä ja kato tähän Einari. Siinä on Einari. Einarilla on oma puu siinä kasvua. No niin. Tein ajan akka nurmikko ennen tänä syksyn. Koneen laiton poistuu ja öljyt vaihdun yksi päivä tässä. No niin, sehän tälle minä syön. Kiitoksia seuraajille, jotka seuraavat. Niin, ne voi jättää itsemme. No niin, ei muuta. Moi moi.